Suomessa on satoja tuhansia omaishoitajia. Petri on yksi heistä. Norjassa asuva Petri ajaa säännöllisesti Kittilään, yli 300 kilometriä suuntaansa, auttamaan äitiään. No näihin on tottunut. Kun mä ajan Norja-Suomi-väliä, niin mä pystyn tietyt asiat hoitamaan sit niin sanotusti ajaessa. Miettimiset, suunnittelut, ehkä joku puhelu. Nämä etäisyydet Lapissa myös tarkoittaa sitä, että jotta se arki pyörii mielekkäänä, niin ennakoida. Mitään ei voi jättää ikään kuin sattumaan. Ja että ehkä sitä semmoista tiettyä malttia on oppinut tässä myös, että täällä ei ole kiirus mihinkään. Kato. Aina kerkee. Kun tänään lähtee, niin huomenna on perillä. Molemmille on tärkeää osallistua omaishoitajayhdistyksen toimintaan. Kuitenkin näkee ihmisiä ja voi sanaa vaihtaa. Kun mä tykkään liikkua ja mennä. Kun mä tiedän, että äiti on sosiaalinen ja kaipaa ihmiskontakteja ja näin, niin se on ihan hyvää vaihtelua arkeen ylipäänsä nähdä ihmisiä. Napapiirin omaishoitajayhdistyksellä on kohtaamispaikkoja useilla paikkakunnilla Lapissa. Niissä omaishoitajat saavat tietoa sekä jakavat kokemuksia ja tunteita. Samalla hoidettaville läheisille järjestetään virikkeellistä toimintaa ja omaishoitajat saavat hetken omaa aikaa. Minun isäntä sairastui 2004, niin heti kesällä liityin tähän yhdistykseen. Se antoi voimaa siihen, että jakso hoitaa toista, kun oli pyörätuolissa ja ei voinut puhua. Ja kuntoutus oli kovaa ja muu, niin se oli semmoinen henkireikä se oli sitten. Aina kun lähdin, niin löin isännän pyörätuoli ja vein sinne, mihin minä menen näihin omaishoitajan tilaisuuksiin. En voinut tietenkään jättää kotia. Ei vaikka kuin olisi vastoinkäymisiä, niin silloin pitää lähteä muualle, että huomaa sen, että en minä ole yksin se, jolla on vastoinkäymiset. Koulutetut vapaaehtoiset ovat tärkeässä roolissa esimerkiksi ohjaamassa Taukopirtti-kerhotoimintaa. Kyllikki osallistui yhdistyksen toimintaan aluksi omaishoitajana ja jatkoi sitten vapaaehtoisena. Hän houkutteli mukaan myös siskonsa Mairen. Ne on ne ihmiset siellä, että niihin niin kuin kiintyykin jotenkin. Ja se antaa niin kuin itsellekin voimaa siinä, että tämmöistä se on. Niin siinä kahvistellaan ja vaihdetaan kuulumisia ja pelataan ja kuokaillaan ja jumpataan ja joskus pistetään tanssiksikin. Omaishoitajille järjestetään lisäksi valmennuksia, vertaisryhmiä ja virkistystä eri puolilla Lappia. Yhdistyksessä on 5 työntekijää. He ohjaavat 80 vapaaehtoista ja koordinoivat toimintoja. Napapiirin yhdistyksen toiminnoissa on yli 5000 käyntiä vuosittain. Yhteisö on tärkeä ja vapaaehtoiset arvostavat sitä, että yhdistys pitää heistä hyvää huolta, huumoria unohtamatta. Mutta kyllä tuolla Pirtilläkin huumori. Kyllä se lentää nyt. Niin, että alkaa sillä niin kuin ne avautuu siinä, kun itse on semmoinen, että saattaa lohkaista jotakin, niin kyllä ne. Ja on ollut semmoista säpinääkin, joidenkin välillä on nähty. Alkavat kovin istumaan monta kertaa samaan vierekkäin siellä. Niin yleensä sitten, joka ei tule, niin sitä huolehittaa, että mitä kuuluu. Tämä on mukavaa, että pääsee osalliseksi toisen elämään ja tukea sitä, mutta samalla sitä saa itse. Toivon, että muutkin minun ikäiset vähän sitten pysähtyy omassa arjessaan, vaikka se on hektistä ja on ehkä mahdollisesti teini-ikäisiä lapsia, niin siitä huolimatta niiden lastenkin kanssa voi sitten keskustella, että miten me muistetaan äitiä, minun äitiä, isää, tätiä, enoa. Ei aina olla kännykkä kourassa.